Ai ei, laskeutunutkin. Turpa kivitu helari, me kasvaa viitosluokkalainen Jonne. Nyt sä ei tarvitse näyttää naamaa, niin voi olla kovempi kuin onkaan. Se on Jonne, koneellansa, raivo täynnä, yötä päivää surffaa. Promoa ja facepalmia, trollia ja taas trollia, kovemmalta tuntuu niin kun saa jotain dissaa. Kun se ei oo koneellaan, oikeesti se onkin vaan pikku Jonne peloissaan, eksyneen maailmaan. Kyllä nyt päättää. Se ei oo koneellaan, oikeesti se onkin